Terve! Nyt ollaan jo syyskuun puolessa välissä ja tässä videossa pari sanaa rinteestä ja siitä, miten tuo robotti pärjää tuossa rinteessä. Meillä menee reunanauha tuossa takana tuossa rinteessä ja se oli jyrkemmässä kulmassa. Tästä nyt videolta ei näy tätä todellista jyrkkyyttä. Tässä on aika jyrkkä tämä rinne. Ja alkukesästä oli jonkun verran tilanteita, että se jäi sitten tuonne, niin kun reunalanka oli siinä rinteessä, niin jäi sitten jumiin eikä päässyt sitä enää ylöspäin, että sillä piti käydä aina noutamassa. Ja sen jälkeen vaihdettiin vähän nurmikoita pois, pantiin vähän kivetystä lisää tuonne talon viereen ja leikkimikin ympäri ja niin edelleen. Niin jäi siitä multaa ja nurmikon palasia, niin pikkusen sitten tasoitettiin reunaa sillä tavalla, että enää se ei ole sinne jäänyt kiinni. Tämä kesä on ollut aika sateinen ja tässä on aika jonkunlainen monttu, johon on kerääntynyt vettä, ja sitten vaikka tuo robotti on suhteellisen kevyt, niin kyllä se sen verran painaa, että jos on oikein märkä tuommoinen savi multa seostussa nurmikon alla, niin ennen pitkään meillä se kulutti tuossa sen verran rikki, että eilen kaivoin siihen salajääputkia ja kiersin harsokankaalla ympäri ja sitten laitoin siihen multaa päälle. Että nyt sitten se vesi pääsee siitä menemään kaivoin tuonne sitten semmoisen kaivon tuonne pusikon puolelle. Nyt syksy edetessä on pikkusen käynyt esille sitä, että tässä nurmikon reunalla on aika pitkää heinää. Jos niitä oikein on kaatunut tupoiksi tuohon nurmikon reunalle, niin se vetäsee siihen leikkuuterään ympärille siten, että se vetää jumiin ja tulee häiriöilmoitus ja robotti on pysähtynyt, että pitää nyt seurata tässä syksyn aikana, että pitääkö raivaussahalla käydä tuo reunan läpi ja kerätä vähän heinää, tai sitten kesäaikana pikkusen muistaa raivata, että pysyy nuo reunat vähän siistimpää. Tämmöistä häiriötä aihe. Hyvä, ja sitten kahdessa seuraavassa videossa niin käydään läpi meidän odotuksia ja sitä, että miten toi robotti on toiminut niihin nähden, ja tehdään tämmöistä loppuarviointia tilinpäätöstä tästä kesästä. Kiitoksia.